Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Täältähän aukeaa aivan uudet näköalat. Ei sillä niin väliä ole, millä puolella lavaa tämä pulpetti on, kunhan se on täällä. Kiitämme Jumalaa siitä, mitä olemme täällä saaneet kuulla todistuksesta ja näistä lauluista. On hienoa, että musiikkirintamalla tapahtuu jotakin uutta. Se on meille kiitosaihe. Jumalan taistelu ja minä olen taistellut sisareni kanssa ja olen voittanut. Veikkaan, ettei kovin moni teistä tiedä, mistä päin Raamattua tällainen lause löytyy. Mutta ettei sinun tarvitse koko saarnaa miettiä, mistä se löytyy. Minä kerron sen sinulle. Mooseksen ensimmäinen kirja, 30. luku ja 8. jae. Meillä oli täällä seurakunnassa viime viikolla beduiiniteltta ja kiitän kaikkia niitä, jotka näkivät vaivaa tuon tapahtuman onnistumiseksi. Se oli hyvä tapahtuma. Ja minä olen itse asiassa vielä vähän näissä tunnelmissa. Nämä sanat, jotka me äsken luimme, lausuttiin ehkä noin 4000 vuotta sitten samankaltaisessa teltassa. Ne olivat Raakkelin vuorosanoja. Hän oli Iisakin pojan Jaakobin lempivaimo, jonka tähden Jaakob palveli Enoaan peräti 14 vuotta. Se on pitkä aika. Täällä seurakunnassa koululuokille ja myöskin siinä iltatilaisuudessa esiteltiin näytelmää, jossa Jaakob petti veljänsä Esauta ja riisti häneltä esikoissiunauksen. Kyllä kai Jaakob olisi sen siunauksen muutenkin saanut, koska se oli säädetty hänelle. Mutta jostain syystä hän sortui petokseen ja sai sitten myöhemmin maksaa siitä raskaasti. Tässä ei ole kysymyksessä mikään karman laki, vaan jumalallinen syyn ja seurauksen laki. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myöskin niittää ennemmin tai myöhemmin. Jaakob petti ja häntä itseään petettiin. Minä luin tämän äskeisen jakeen vuoden 1933-1938 käännöksen mukaisesti. Uudempi käännös ja myöskin Raamattu kansalle käännös ilmaisevat tämän asian hiukan eri sanoin. Biblia vuodelta 1776 sanoo sen näin. Minä olen jalosti kilvoitellut minun sisareni kanssa ja olen voittanut. Kysymys on aika paljon samasta asiasta. Ei tämä käännös, minkä minä luin, väärä ole, mutta se tuo meille hiukan toisenlaista näkökulmaa asiaan. Tämä meidän lukemamme jae, Jumalan taistelu ja minä olen taistellut sisareni kanssa ja olen voittanut, voidaan ymmärtää kahdella eri tavalla. Tämä ensimmäinen tapa on se todennäköisempi. Raakkelilla oli ollut hiukan vaikeuksia sisarensa Lean kanssa. Se perhe-elämä ei ollut helpoimmasta päästä. Ja ilmeisesti se tuli entistä vaikeammaksi, kun Jaakob ilmestyi kuvioihin. Jaakobhan rakastui Raakkeliin. Mutta joutui avioitumaan myöskin Lean kanssa. Raamattu sanoi, että Leaa hyljittiin ja Jumala näki sen. Eikö ole erikoista, että Jumala katselee tällaisia asioita, katselee jotain hyljittyä ihmistä ja kääntää hänen kohtalonsa? Lean tapauksessa tämä tarkoitti sitä, että Lea sai peräti 4 poikaa peräkkäin, Ruubenin, Simeonin, Leevin ja Juudan. Raakkelilla ei ollut lapsia,
Raamattu sanoi, että hän oli hedelmätön. Tämä asia oli hänelle suuri taakka. Ja erässä yhteydessä hän sanoi miehelle, että hanki minulle lapsia, muuten minä kuolen. Ja niin siinä sitten kävi, että Raakelillekin syntyi lapsia, tosin ensin orjattaresta. Ja kun hän sai orjattarensa kautta toisen lapsen, toisen pojan, silloin hän sanoi nämä sanat, Jumalan taistelu ja minä olen taistellut. Tämä lause voidaan ymmärtää sillä tavalla, että hän taisteli sisarensa kanssa, siis sisartaan vastaan. He kamppailivat keskenään, he kilpailivat keskenään, he kadehtivat toisiaan ja he tavoittelivat Jaakobin suosiota. Siellä oli tällaista perhedraamaa, aikamoinen telenovela. Oli kateutta, oli kilpailua, oli juonittelua, oli vallan tavoittelua, oli arvostelua, oli anteeksi antamattomuutta. Kaikki halpamaisetkin keinot otettiin käyttöön. Tämä on se todennäköinen selitys, ei niin kaunis selitys. Ja näitä taisteluja Raakel sitten kutsuu Jumalan taisteluiksi. Ja koki voittaneensa, kun hänelle syntyi orjattaresta poikia. Ja kuten tiedämme, myöhemmin hänelle syntyi myöskin kaksi omaa poikaa, Joosef ja Benjamin. Toinen kauniimpi selitys on se, että Raakel taisteli Jumalan taisteluja yhdessä sisarensa kanssa. Ei siis sisartaan vastaan, vaan yhdessä hänen kanssaan. Tämä voi olla epätodennäköinen selitys, mutta tämä on sen verran kaunis selitys, että minä tartun tänään tähän. Ja minä puhun asiasta tältä pohjalta. Katsokaahan, meidän ei Jumalan seurakunnassa pitäisi elää niin kuin Jaakobin perheessä elettiin. Jumalan seurakunnassa ei tulisi olla perhedraamoja, ja kuitenkin niitä löytyy sieltä. Me olemme ihmisiä, ja se ihmisyys tulee joskus lujaa meitä vastaan. Seurakunnassa, niin uskomattomalta kuin se tuntuukin, saattaa sen pitkän taipaleen aikana esiintyä kateutta, esiintyä kilpailua, juonittelua, vallan tavoittelua, arvostelua ja anteeksi antamattomuutta. Tuolla yhteisessä rukoushetkessä Tiina totesi, että meidän tulisi kilpailla toinen toistemme kanssa vain siinä, että me kunnioitamme toisiamme. Toinen toistenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenään. Ja kuitenkin me saatamme löytää tätä kilpailuhenkisyyttä itsestämme monilla alueilla. Ei se jätä rauhaan tasavallan päämiehiäkään. Te muistatte Urho Kaleva Kekkosen, joka oli kova kalamies. Hän oli niin kova kalamies, että kukaan toinen ei saanut saada enempää kalaa kuin hän. Jos sai, koko päivä oli pilalla ja päämies ilkeili tavalla, jossa hän oli mestari. Kekkosen adjutantti Esa Seppänen kertoo joskus, kuinka hän sai 11 haukea ja Kekkonen vain 10. Presidentti mulkoili häntä sillä tavalla, että hän tajusi, että tässä ei mennyt kaikki nyt oikein niin kuin piti mennä. Mutta onneksi Kekkosella oli tällaista verbaalista lahjakkuutta ja niinpä hän sanoi, että annetaan nämä majurin pyytämät pienemmät kalat, ne olivat pienempiä, linnan siivoojille ja ottakaa te minun seurueeni nämä minun kalastamani isommat kalat ja tarjotkaa ne vieraillenne. Kyllä tällaista kilpailuhenkeä löytyy ihmisestä kuin ihmisestä. Mutta jos me voisimme kohdentaa sen oikein, jos me voisimme kohdentaa kaiken kilpailuviettimme siihen, että me kilpailisimme toistemme kunnioittamisessa, millainen seurakunta se olisikaan? Minä haluan tänään puhua tältä valoisammalta puolelta tätä jaetta. Puhua siitä, että me käymme Jumalan taisteluja toistemme kanssa, eikä toisiamme vastaan.
Jos me saamme yhdessä, yhteisessä rintamassa, yhteistä vihollista vastaan taistella, silloin me olemme oikealla jäljillä ja silloin me voitamme taisteluissa. Jumalan seurakunnassa ei tulisi olla sisällissotia. Meitä ei ole kutsuttu taistelemaan toisiamme vastaan, vaan yhdessä toistemme kanssa. Joskus sanotaan, että kristittyjen armeija on ainoa, joka ampuu omiaan, mutta ei se pidä paikkaansa. Tiedätkö, että Suomen sodissa ammuttiin ainakin 500 omaa sotilasta? Se on enemmän kuin 2 komppaniallista. Toisinaan sotilaita telotettiin, kun he olivat karkureita. Ja joskus joku ei pidetty esimies saattoi saada luodin takapäin selkäänsä. Tällaistakin tapahtui. Kyllä jokainen armeija ampuu myöskin omiaan. Kurinpidollisina toimina tai sitten jossain muussa mielessä. Jotkut muistavat surullisen kuuluisan majurin Sven Oskar Lindgrenin, joka Ilomantsissa 1944 taisteluissa ampui sotamies Hytin, monen lapsen isän. Se oli niin surkea tarina, että sen voi ihan tässä saarnassakin mainita. Sodassa ei leikitä mitään upseeria herrasmiesleikkejä. Sota on sotaa, se on raakaa. Ja sen tähden, kun täällä mainittiin tämä aseeton palvelu, se sopii ihan hyvin kristityille. Mutta jokainen ratkaisee ne asiat sitten omalla kohdallaan. Minä en puhu nyt tämän maailman sodista. Minä puhun siitä hengellisestä taistelusta, Jumalan sodasta, jossa me jokainen olemme mukana, halusimmepa tai emme. On ikiaikainen taistelu, joka alkoi paratiisista, joka kulkee halki aikakausien aina ilmestyskirjan viimeisille lehdille saakka. Siellä se päättyy. Siellä se sota loppuu, kun rauhan valtakunta perustetaan. Olen joskus katsellut jossain kirjahyllyissä Ellen G. Whitein kirjaa Suuri taistelu. Minä en ole adventisti, enkä ole lukenut sitä kirjaa, mutta hän kertoo juuri tästä suuresta taistelusta, jota käydään pahan valtojen ja Jumalan valtojen välillä. Oletko koskaan ajatellut, että Israelin kansan taistelut vihollisiaan vastaan vanhassa testamentissa olivat osa tätä taistelua silloin ja ovat osa tätä taistelua tänäkin päivänä? Ilmavalloissa taistellaan ja se heijastuu tänne maan päälle. Paholainen vihaa 2 laumaa. Se vihaa Israelia ja se vihaa seurakuntaa. Se ei jätä niitä rauhaan. Sen tähden juutalaisia on halki aikakausien vainottu ja vainotaan tänäänkin. Sen tähden seurakuntaa on vainottu halki aikakausien ja vainotaan tänäänkin. Meitä koitetaan marginalisoida ja työntää sivuun. Vanhasta testamentista löytyy monia kuvauksia siitä, kuinka Jumala itse sotii kansansa puolesta. Tuomarien kirjassa kerrotaan, että kun oli taistelutilanne, niin Herra heitti vihollisten päälle suuria kiviä. Hän oli mukana taistelussa. Danielin kirjan 10. luvussa kerrotaan, kuinka eräs enkeli ruhtinas ei tuonut vastausta ajoissa Danielille. Ja se johtui siitä, että pahan vallat estivät häntä. Siellä oli Jaavanin enkeli ruhtinas, siellä oli Persian enkeli ruhtinas. Ne estivät Jumalan voiman tuloa Israelin kansan avuksi. Tätä taistelua käytiin vanhassa testamentissa ja tätä taistelua käydään kiihtyvällä tavalla Uuden liiton päivinä. Efesolaiskirjeen 6. luvun 12. jae kertoo tämän pähkinän kuoressa. Siellä sanotaan näin, sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa.
Minä uskon, että tätä taistelua kävivät jo Raakel ja Lea omana aikanaan. Tarvittiin 12 kantaisää. 12 kantaisää Israelin kansalle. Aivan samalla tavalla kuin Kristus myöhemmin valitsi 12 apostolia. Ja pahan valta teki kaikkensa estääkseen 12 kantaisän syntymisen. Siihen liittyy tämä Raakelin hedelmättömyys. Siihen liittyivät ne lukuisat taistelut siellä orjattarien ja Raakelin ja Lean välillä. Mutta kun Jumala haluaa viedä työnsä päätökseen, hän vie sen päätökseen. Ja 12 kantaisää syntyi maailmaan. Tässä Efesolaiskirjan 6. luvussa puhutaan kristityn sota-asusta. Minä en nyt puutu siihen, se on toisen saarnan aihe. Meillä on tärkeää varmistua siitä, että meidän taistelumme ovat Jumalan taisteluja. Jumalan taisteluja minä olen sisareni kanssa taistellut. Joskus meillä voi olla niitä omia taisteluja, sellaisia taisteluja, joihin Jumala ei tule edes mukaan. Varmaan tiedät, mitä tarkoitan. Jumala ei voi tulla meidän taisteluihimme. Ja silloin me olemme omillamme. Me emme voi vetää Jumalaa kaikkiin taisteluihimme, ainakaan silloin, jos me taistelemme jotain ihmistä vastaan, lihaa ja verta vastaan. Ei hän tule niihin taisteluihin. Hän ei tule taisteluihin, jossa on kateutta, kilpailua, juonittelua, vallantavoittelua, arvostelua, anteeksi antamattomuutta. Hän ei voi olla siellä. Mutta hän tulee toisenlaisiin sotiin. Joskus me taistelemme ilman Jumalan läsnäoloa ja tulokset ovat sen mukaiset. Muistatteko Joosuan kirjasta sen pienen kaupungin Ain valtauksen? Herra ei ollut heidän kanssansa, ja he kokivat kirvelevän tappion. Näitä voi tulla, jos Jumala ei olekaan meidän kanssamme. Muistatte Skeuaan pojat, jotka yrittivät ajaa niitä riivaajia ulos siinä onnistumatta. Ei ollut Herra heidän kanssaan. Ihminen voi myös taistella Jumalaa vastaan jopa tietämättään sitä. Voitko kuvitella toivottomampaa projektia kuin taistella Jumalaa vastaan? Gamaliel sanoi aikoinaan apostoleihin viitaten, jos tämä hanke on Jumalasta, niin se toteutui, mutta varokaa, ettei teitä havaittaisi sotiviksi itse Jumalaa vastaan. Pelottava ajatus. Saulus Tarsolainen taisteli Jumalaa vastaan. Älkäämme koskaan taistelko Jumalaa vastaan. Tiedätkö, että se voi onnistua kristityltäkin? Kyllä se onnistuu. Kun oikein menee väärään suuntaan, voi lopulta huomata, että enhän minä taistelekaan Jumalan kanssa enkä hänen puolellaan, vaan itse asiassa minä taistelen häntä vastaan. Se on vaarallista. Mutta jos me taistelemme Jumalan taisteluja, silloin Jumala on meidän kanssamme. Hänen sotansa on meidän sotamme. Hän on meidän puolellamme. Roomalaiskirjan 8. luvussa jakeessa 31 sanotaan, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Tämä oli sinulle tänään. Jos Jumala on sinun puolellasi, kuka voi olla sinua vastaan? Ei kukaan. Jumalan kanssa me muodostamme aina enemmistön. Vaikka sinusta tuntuisi, että tässä sinun sodassasi ei ole yhtään sisarta eikä yhtään veljeä mukana, jos siinä on mukana Jumala, sinä voitat. Sinä voitat. Me tarvitsemme tänä päivänä sen mielen laadun, että me käymme näinä viimeisinä aikoina Herran sotia. Muistatko, mitä Saul sanoi Daavidille aikoinaan? Ole vain urhoollinen ja käy Herran sotia.
Kyllä siinä joskus urhoollisuutta tarvitaan, sellaista jumalallista rohkeutta käydä pahan valtoja vastaan, mutta samalla tietää se, että ne on Kristuksessa voitettu. Se on meidän sotamme ihmeellinen ja hieno lähtökohta. Kun tämän maailman valtiot käyvät sotaa toisiaan vastaan, ne eivät oikein koskaan voi olla varmoja, että kuka tämän voittaa. Ainakaan jos on hyvin tasaväkinen taistelu. Mutta meillä ei ole hetkeäkään epäselvyyttä siitä, kuka voittaa. Herra on jo voittanut. Hän on riisunut aseet hallituksilta ja valloilta, mutta valitettavasti taistelu täällä maan päällä vielä jatkuu. Emme voi välttää sitä, emme voi väistää sitä. Joskus on helpompaa ja joskus käydään sitten vähän kovempia otteluita. Meidät on kutsuttu toinen toistemme taistelutovereiksi, ei ainoastaan työtovereiksi, sekin on tärkeä asia. Meidät on kutsuttu myös toistemme taistelutovereiksi. Jos sinä näet, että sinun sisarellasi on taistelu tai sinun veljelläsi on taistelu, olipa se mikä hyvänsä, astu hänen rinnalleen, ole hänen taistelutoverinsa. Paavali koki tätä Filippiläiskirjeen toinen luku, jae 25. Katson kuitenkin välttämättömäksi palauttaa luoksenne veljeni, työkumppanini ja taistelutoverini Epafrodituksen, teidän lähettinne ja auttajan minun tarpeissani. Tässä kerrotaan Epafrodituksen silloisesta elämäntilanteesta. Hän oli levoton, hän sairasti, hän oli jopa kuoleman kielissä, mutta sai kokea Jumalan armon ja pääsi näistä vaikeuksista voitolle. Epafroditus oli taistelutoveri. Yhdessä taisteltiin yhteistä vihollista vastaan. Jumalan taistelu ja minä olen taistellut veljeni kanssa ja minä olen voittanut. Sen pitäisi olla meidän tavoitteemme, meidän päämäärämme. Me autamme toisiamme. Suomen sodissa puhuttiin aseveljeydestä. Veljeä ei jätetä. Ja jos se toimii maallisessa armeijassa, kuinka paljon enemmän sen pitäisi toimia Herran armeijassa? Filippiläiskirjan ensimmäisen luvun jakeessa 27 ja 30. Paavali kirjoittaa näin. Käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti, että minä tulinpa sitten teidän tykönne ja näin teidät tai olin tulematta. Saan kuulla teistä, että te pysytte samassa hengessä ja yksimielisinä taistelette minun kanssani evankeliumin uskon puolesta. Vastustaja missään kohden säikähtämättä, ja se on heille kadotuksen, mutta teille pelastuksen merkki Jumalalta, sillä teidän on suotu Kristuksen tähden, ei ainoastaan uskoa häneen, vaan myös kärsiä hänen tähtensä, teidän, joilla on sama taistelu, mitä näitte ja nyt kuulette minun taistelevan. Minua lohduttaa se, että meillä kaikilla on sama taistelu. Joskus sinusta voi tuntua, että ei kellään ole tällaisia vaikeuksia kuin minulla, ei kellään ole tällaisia taisteluita kuin minulla, mutta minä voin sanoa sinulle, että meillä on sama taistelu. Sama taistelu. Ja sitä me käymme tämän jopa pitkän elämämme läpi. Sotaan kuuluu aina kärsimys. Sota ei ole suuria triumfeja, ei suuria voiton kulkueita, vaan se on enimmäkseen nälkää, kärsimystä, kuolemaa ja kurjuutta. Hengellisessä mielessä asiat eivät ole ihan näin huonosti, mutta kyllä siihen kärsimystäkin kuuluu, kuten Paavali tässä sanoi. Teidän on suotu Kristuksen tähden, ei vain uskoa, vaan myös kärsiä. Yksimielisesti taistelette minun kanssani evankeliumin uskon puolesta. Meidän tulee pitää tämä mielessämme. Kuinka helppo olisikaan heittää uskon elämä vapaalle ja antaa mennä.
mutta kun se ei ole sellaista. Todelliseen uskon elämään kuuluu myös taistelu. Meillä on taistelu evankeliumin uskon puolesta. Meillä on taistelu sieluista. Ja siinä sitten tulee tämä, niin kuin todistuksessa kuulimme, niin kuin minä joskus asian ilmaisen, ymmärtäkää se oikein. Kyllähän sitä uskossa muuten olisi, mutta kun on noita uskovaisia. Eli me joskus hankaloitamme toinen toistemme uskon elämä ja vielä estämme pelastumattomienkin uskoon tuloa. Lean ja Raakelin tarkoitus oli yhdessä täyttää 12 kantaisän määrä. Meidän tehtävämme on täyttää taivasta. Meidän tehtävämme on voittaa sieluja. Raakel sanoi Jaakobille, hanki minulle lapsia, muuten minä kuolen. Se oli sydämen tuskainen huuto ja sellaisen huudon pitäisi nousta myöskin meidän sisimmästämme Jumalan lapsina. Hanki meille lapsia. Uusia uskovia, uusia pelastettuja. On monia seurakuntia meidänkin maassamme, jotka 30 vuoden päästä ovat kuolleita seurakuntia, jos ne eivät saa lapsia. Hankin minulle lapsia, muuten minä kuolen. Sen tulisi olla seurakunnan rukous Jumalan puoleen. Anna meille lapsia, anna meille pelastettuja, anna meille uusia jäseniä. Muuten me kuolemme. Me tarvitsemme tällaista asennetta voittaaksemme sieluja Jumalalle. Mistä me saisimme sen kaikki tai ei mitään asenteen? Sen, mikä on ollut alkuseurakunnalla, se, mikä on ollut helluntaiherätyksellä sen alkuvaiheissa. Me tarvitsemme Raakelin mieltä. Raamattu puhuu vielä Uudessa testamentissakin Raakelin lapsista. Raakelin lapsista. Sodan käynnissä tarvitaan oikeat aseet. Te olette varmaan kuulleet viime aikoina, kuinka Ukraina tarvitsisi lisää aseita. Se ei pärjää nykyisillä aseilla, se tarvitsisi tehokkaampia aseita. Kristittynä me tarvitsemme aseistusta. Saulin päivinä elettiin hyvin surullista aikaa. Samuelin ensimmäisen kirjan 13. luvussa jakeessa 22 kerrotaan näin. Niinpä ei taistelupäivänä ollut yhtään miekkaa eikä keihästä kenelläkään siitä väestä, joka oli Saulin ja Joonatanin kanssa, ainoastaan Saulilla ja hänen pojallansa Joonatanilla oli. Tuli taistelupäivä, mutta aseita ei ollut. Millä taistelet, jos ei ole aseita? Jumala haluaa, että me olemme aseistettuja tässä hengellisessä sodankäynnissä. Ja täällä toisen korinttilaiskirjan 6. luvussa ja jakeessa 7 kerrotaan jotakin meidän aseistamme. Totuuden sanassa, Jumalan voimassa, vanhurskauden sota-aseet oikeassa kädessä ja vasemmassa. Jumala tahtoo aseistaa meidän molemmat kätemme. En minä tiedä, oletko sinä oikeakätinen vai vasenkätinen, mutta siitä huolimatta sinä tarvitset molempiin käsisi Jumalan vanhurskauden sota-aseet. Niitä lueteltiin siellä Efesolaiskirjeen 6. luvussa, mutta en puutu nyt niihin. Sota-aseet tarvitaan, ne ovat vanhurskauden oikeamielisyyden aseet. Ne ovat sellaisia aseita, että niillä saadaan jotakin aikaan. Ne ovat Jumalan meille antamia aseita. Me tarvitsemme kumpaakin kättä. Toisen korinttilaiskirjan 10. luvussa jakeessa 3 ja 4 puhutaan samasta asiasta. Vaikka me vaellammekin lihassa, emme kuitenkaan lihan mukaan sodi,
sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumalan edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Sota-aseemme eivät ole tämän ajan sota-aseita, ne ovat hengellisiä sota-aseita, ja ne täytyisi pitää kunnossa, ne täytyisi pitää terässä, kun tulee taistelun päivä. Ehkä sinulla nyt ei ole se taistelun päivä. Ehkä nyt on helpompaa, mutta se taistelun päivä voi tulla yllättäen, kun maailman ruhtinas suorittaa rynnäkön meitä kohti. Silloin tarvitaan kunnossa olevia sota-aseita. Ne on aika nopeasti saatava käyttöön. Ei niitä voi hakea jostain kilometrien päästä tai miettiä, että mistä minä nyt ne saan. Ne tarvitaan siihen hetkeen, kun taistelu tulee. Olen miettinyt 4 ikiaikaista asetta, jolla voitetaan näitä taisteluita. Raakel sanoi, minä olen voittanut. Hän koki olevansa voittaja. Millä me voitamme? Minä otan esille 4 asetta. On niitä aseita muitakin, mutta minä otan esille 4. Ensimmäinen on rukous. Älä koskaan aliarvioi rukouksen merkitystä ja voimaa elämässäsi. Rukous on voimallinen. Voimallinen sota-ase. Kolossalaiskirjeen 4:12 sanoo näin. Tervehdyksen lähettää teille teikäläinen Epafras, Kristuksen Jeesuksen palvelija, joka rukouksissaan aina taistelee teidän puolestanne, että te pysyisitte täydellisinä ja täysin vahvoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Eikö ole mahtava rukous? Epafraalla oli voimallinen rukous. Hän rukoili näiden Kolossan uskovien puolesta, että Herran tahto toteutuisi heidän elämässä, että he pysyisivät täysin vahvoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Hän luotti rukouksen voimaan, hän rukouksissa aina taisteli. Ja se voi olla todella taistelua, se voi olla taistelurukousta. On monenlaisia rukouksen lajeja, on rukousta hengessä, sitä tarvitaan. On ylistysrukousta, on esirukousta ja on uskon rukousta. Älä väheksy rukousta, se on sinun taisteluaseesi ja me voimme toinen toisiamme tukea yhteisissä rukouksissa. Siksi on tärkeää tulla rukoustilaisuuksiin ja rukoilla siellä omassa yksityisyydessäänkin. Toinen taisteluase on paasto. Se ei sovi kaikille, mutta se voi sopia sinulle. Tuossa meidän kuukausiohjelmassamme on viikkohaaste, 1 vuorokausi viikossa paastoa. Sinä voit kokeilla. Jos et jaksa koko päivä paastoa, paastoa aamupäivä tai paastoa puolipäivä tai paastoa iltapäivä, jos se on sinulle mahdollista. Sinä voit löytää paastosta aivan uusia ulottuvuuksia, kun yhdistät sen rukoukseen. Minä olen kokenut elämässäni joissakin tilanteissa paaston voimaa, kun olen joutunut laittamaan sen käytäntöön elämässäni. Jeesus sanoi erässä yhteydessä, että tätä lajia ei saada lähtemään muulla kuin rukouksella ja paastolla. Niitä on sellaisia lajeja, että ne eivät lähde muulla. Pitää ottaa aseeksi myös paasto. Kannattaa kokeilla. Ei se mikään automaatti ole. Sillä paaston tehtävähän ei ole muuttaa Jumalaa, vaan muuttaa meitä, mutta kyllä minä olen löytänyt paastosta myöskin uutta potkua hengelliseen elämään. Kolmas sota-aseemme on hyvä omatunto. Saatanan kanssa ei oikein voi taistella, jos on huono omatunto. Tarvitaan hyvää omatuntoa, ja se on lahja Jumalalta. Tämä maailman ruhtinas koettaa aina käydä meidän sydämemme ja meidän omantuntomme kimppuun, mutta meillä on Kristuksen veri,
joka puhdistaa sydämemme ja oman tuntomme kaikesta saastaisuudesta. Paavali tavoitteli tällaista omaa tuntoa. Apostolien tekojen luku 24 jae 16. Sen tähden minä myös ahkeroitsen, että minulla aina olisi loukkaamaton omatunto Jumalan ja ihmisten edessä. Minä ahkeroitsen, minä näen vaivaa, että minulla olisi loukkaamaton omatunto. Jotkut naureskelevat, kun puhutaan omasta tunnosta, mutta kyllä se on kristitylle hyvin tärkeä asia. Sitä tarvitaan taisteluaseena. Ja neljäs aseemme on usko. Usko. Usko, joka voittaa maailman. Haluatko sinä voittaa maailman? Sen kaikki houkutukset ja sen kaiken saastaisuuden, sinä voitat sen uskon avulla. Näin on pyhiin kirjoituksiin kirjoitettu. Usko ei nouse meistä, se tulee Jumalalta. Se on elävää uskoa. Ja ensimmäisen Timoteuskirjeen 3. luvussa ja kesä 9 kerrotaan tämän uskon säilytyspaikasta. Vaan sellaisia, jotka pitävät uskon salaisuuden puhtaassa omassa tunnossa. Sieltä se löytyy, se elävä usko. Sieltä se löytyy puhtaasta omasta tunnosta. Omaa tuntoa täytyy puhdistaa, sillä jos se ei ole puhdas, siellä ei voi säilyä sellainen uskon salaisuus, jonka Jumala haluaisi siellä säilyvän. Usko on salaisuus, se on sitä tälle maailmalle, se on sitä jopa meille kristityille, mutta se on jotain sellaista, että siinä on dynaamista voimaa, kun se saadaan pitää siellä oikeassa säilytyspaikassa, puhtaassa omassa tunnossa. Se on jotain sellaista, jonka edessä tämän maailman ruhtinas joutuu pakenemaan. Reinhard Bonnke sanoi joskus erään kokemuksen pohjalta, usko pelästyttää saatanan. Se pelkää uskoa. Ja sen tähden rukoillaan, että meillä olisi elävä jumalallinen usko. Luottamus siihen, että kyllä tässä hyvin käy, kun me Jumalan sotia sodimme. Nyt tulee harvinaisen paljon Raamatun tekstejä. Yleensä en lue niitä kovin paljon, mutta nyt niitä tulee useampia. 1. Timoteuskirje 1.18 ja 20. Tämän käskyn minä annan sinun toimitettavaksesi, poikani Timoteus, aikaisempien sinusta lausuttujen ennustusten mukaisesti, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun, säilyttäen uskon ja hyvän oman tunnon, jonka erät ovat hyljänneet ja uskossaan haaksirikkoon joutuneet. Niitä ovat Hymeneus ja Aleksander, jotka minä olen antanut saatanan haltuun kuritettaviksi, etteivät enää pilkkaisi. Paavali antoi Timoteukselle käskyn toimitettavaksi. Käskyn, että sen nojalla taistelisit jalon taistelun. Säilytä usko, säilytä hyvä omatunto. Muutamat ovat sen hyljänneet ja joutuneet haaksirikkoon. Jos sinä kadotat uskon ja hyvän omantunnon, niin sinä joudut haaksirikkoon. Sen tähden säilytä usko, säilytä hyvä omatunto. Taistele Jumalan taisteluja. Me emme ehkä kaikissa omissa taisteluissamme saavuta sitä voittoa toivomallamme tavalla, mutta Jumalan taisteluissa me voitamme. Ja lopputaistelusta ilmestyskirjassa luvussa 12 ja 11. 12 ja 11 sanotaan näin, ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta, eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan saakka. Siinä tulee vielä lisää sota-aseita.
karitsan veri. Todistuksen sana. Uskollisuus kuolemaan asti. Niillä varmasti voitetaan. Ne ovat sellaiset sota-aseet, että niillä pärjätään missä aikakaudessa tahansa.